Terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä ja niin kuin näette, jatketaan pitkästä aikaa GTA Vitosen parissa. Tossa oli tommonen pieni videoiden tauko, mä olin tuolla Turussa vierailulla. Mutta tänään jatketaan tuunailulla ja ajattelin, että voitaisiin tähän jakson alkuun ensin napata täältä joku kiva ajoki, koska tänään on taas pitkästä aikaa vuorossa se jakso, että me valitaan tuolta kadulta joku randomi. Ja mä ajattelin, että me voitaisiin aika rauhassa katsoa viimeksi. Ehkä otettiin vähän hätäisesti se auto siitä, että katsotaan joku oikein hieno siitä. Ja otetaan vaikka tää meidän Windsori tästä. Mä en muista kuinka usein mä olen tällä jaksoissa ajellut, mutta lähdetään tällä kuitenkin kruisailemaan. Ja täytyy nyt vaan toivoa, että on kaikki asetukset kunnossa, kun en ole vähän aikaan videota kuvannut. Eli koitetaan ottaa joku semmonen auto, mitä tai ensinnäkin nyt katsotaan, että mitä täällä ajelee täällä ympäri Los Santosia, koska se riippuu vähän siitä, että millä autolla sä itse ajelet, että mitä autoja tänne spavnailee. Katotaas. Täällä näyttäisi olevan näitä katumaastureja aika paljon liikkeellä. Katotaas. Täällä on aika paljon esim. Toi Feltseri, minkä mä olen jo itsekin tuunannut. Siitä saa tosi hienon. Mutta mä katson nyt, jos löytyisi joku semmonen, mitä mä en ole itse tuunannut koskaan, niin sitten tietenkin se olisi aina kivempi. Mutta katsotaan, tietenkin on urheiluautot täytyy nyt jättää pois, koska niitä ei tosiaan tuunata pysty. Mutta ajellaan vähän sen. Tosiaan odottelen innolla GTAn seuraavaa päivitystä, mikä se sitten onkaan. Eli aina on mukavaa, kun tulee uusia autoja, mitä voidaan sitten tuunata. Että oli tosi mukava tehdä ainakin tuosta viime päivityksestä niitä tuunausjaksoja, sitten niin kun tuli aika monta uutta autoa. Saatiin jopa 4 itse asiassa semmoista oikein, mitä oli hyvä tuunata. Tuossa on tuosta saa lowriderina aika hienon. Mä mietin, että tää etuveto, mikä tässä me edessä nyt kruisailee, sekin voisi olla yksi hyvä. Mutta sit kun noissa on aina se, että ei tiedä, että mitä tuunataan. Totta kai sit jos ei osata päättää, niin sitten tuunataan enemmän kuin yksi tietenkin. Mutta kruisaillaan tässä hetki vielä. Ei mennä tonne pikatielle, tullaan sieltä heti takaisin vaan kun mahdollisuus siihen saadaan. Kattomaan. Viimeksihän me tuunattiin se semmonen vanha urheiluauto ja siinähän kävi aika ikävästi, kun ei muista tuosta vakuutusta ja sitten se räjähtikin heti. Voisin itse asiassa katsoa, että onko mulla garagessa yhtään tilaa. No, se on sitten sen ajan ongelma. Kai me pystytään sitten poistamaan sieltä joku. Luulisin nyt, että siellä on jotain autoja, mitä ei tarvita, niin kuitenkin jäljellä, mutta Ruineria me ei haluta ottaa, koska koska mä näytin sen siinä yhdessä jaksossa. Siitä saa kyllä tosi hienon, että suosittelen kyllä ehdottomasti. Nyt on vähän vaihtunut ehkä nämä autot, mitä spavnailee, mutta katsotaas nyt, mihin auto me viimeksi oli se etuveto ja sitten oli, mä unohdin jo, en tiedä edes mistä autosta höpöteltiin viimeksi. Siinä meni joku futolla. Mä en oo kai futoa koskaan jaksolla tuunannut, että kai ei ole. En minä muista. Kyllä mä sen oon näyttänyt sen oman futoni, mutta en oo itse asiassa varmaan koskaan jaksolla tuunannut. Pitäisikö meidän nyt sit napata tästä tämä? Napata tämä ja katsoa, että millainen tästä saadaan. Katsotaan. Veikkaan, että tuunataan sitten 2 autoa. Että jos otetaan vähän joku räväkämpi toinen auto. Oho. Mä en tiedä, Feltseristä taas saa tosi hienon, että se voisi kyllä olla tosi hyvä ehdokas. Mutta se vaan, että se pitää sitten, no siinä on kyllä yksi, että kyllä niitä vielä spavnaa, mutta vaikka tätä ei saiskaan paljon tuunattua, niin kuitenkin laitetaan värit kohdalleen ja täällä onkin tää tuunauspaikka. Ajetaan sisään.
Katsotaan sitten. Hassun näköinen auto kyllä. Repair vehicle. Eli... veikkaan, että tuunataan tästä vaan nää ulko... tai no itse asiassa, pistetään kaikki. Koska sitten voidaan ajella tota... puskuri, katsotaas. No juu, otetaan tuo... No joo, tuo näyttää kyllä aika hassulta, mutta otetaan vaan. Ei mikään maailman paras valikoima, mutta en mä nyt tiedä, voiko tältä autolta... Oho! Tuo on kyllä hieno. En tiedä kuinka hyvin näkyy tuolta savun takaa. Eiköhän se tosta kulmasta... juu, totta kai. Sopii meidän suunnitelmaan. Xenon valot. Katsotaan noi värit sitten tota... okei, okay, meidän täytyy joku nyt... Mikäs me poistetaan? Nyt heitti kyllä peli pahan. No tuolta nyt ei ainakaan mitään. Millainen auto on Jouga? Phoenix Prairie. Prairie. Juu. Sillä ei mun mielestä pitäisi olla kovin paljon arvoa. Toivottavasti se ei ollut mikään kallis. Mun mielestä on semmonen tämmönen samanlainen etuveto. Toi... otetaan meidän... kaakeli kilpi. Toi väri katsotaan myöhemmin. Juu, nämä... sivuhösket... vähän alemmas. Mikäs leveli tossa pitää? 71. Kohta ollaan siellä. Kohta ollaan 70. Tosiaan kaikki mun levelit tulee noista challengeista, mitä näillä servuilla pyörii, eli tota... pistetään tummennetut nyt sitten kerrankin ja katsotaan sitten vähän näitä. Niin tosiaan kaikki mun nuo expat tulee aika lailla noista challengeista, noista kaikista, mitä nyt laskuvarohyppy ja lennä ylös alasin lentokoneella tämmöset. Mutta mä veikkaan, että pistetään tästä kunnon tota semmonen tota tuuninki, meininki, eli oiskohan nämä ihan klassiset, nämä vai nämä? Otetaan nämä. Ja otetaan täältä joku tosi räväkkä. Ne olis kyllä tosi hienot noi kultaset, mutta niitä nyt ei ole. Katsotaas mitä ei taida. Taitaa olla kaikista... hetkinen, tossa oli noi punaiset. Otetaan punaiset. Mä ajattelin, että ensin otettais tota... semmoset jotkut... pinkit tai jotkut tämmöset, mutta laitetaan nyt sit tota mattaa, nyt katsotaan ekana. Matta keltaista mä ajattelin. Joo, se näyttää just siltä kun mä halusin, mutta katsotaan vielä toi metallikeltainen. Oho, mikä siellä? Okei, no tuohon meillä ei ole varaa, tai siis ei ole leveliä, mutta se keltainen näytti kyllä tosi hyvältä. Hetkinen. Joo, mentäisikö me tällä limevihreällä? Katsotaan se keltainen vielä. Otetaan tää keltainen. Katsotaan, laitetaanko me ollenkaan tätä tota... yritän täältä aina sen kaikkeista räväkimmän etsiä. Otetaan tuo jäävalkoinen, mikä onkaan, ja sitten... oiskohan se sitten se ihan normi... punainen tota red. Noin. Tota exit. Älkää räjäyttäkö minua, kiitos, hyvä. Tää näyttää kyllä tosi hienolta. Tää takaosa näytti mun mielestä erittäin hullunkuriselta silloin kun tota tätä aluksi tuunasin, ja äänikään ei ole mikään huonompi. Tästä kyllä ehdottomasti tulee semmonen auto, mitä mä tuun ajamaan. Se täytyy tota myöntää. Noin takaputket tekee tästä kyllä tota... se niinku on niinku kirsikka kakuu päällä tässä autossa, että... ja tästä tuli just semmonen, minkä... semmonen niinku Fast and Furious-meininki, mitä mä yritinkin. Ja tota... tää oli kyllä yllätys. Positiivinen yllätys, niinku aika monessa autossa sanon. Että on positiivinen yllätys, mutta se johtuu yleensä siitä, että ei ole ennen tuunannut.
Ja loppujen lopuksi GTA aika hyvin on tehty silleen, että ei ne autot kovin samannäköisiä ole. Paitsi tietenkin noita maasturit. Ne on vähän semmosia, että niistä ei koskaan tiedä, että että mitä oikein voisin itse asiassa tehdä ihan semmosen tempun, että me voitais laittaa tää tänne meidän... Älä nyt sano, että sä tässä puoli vuotta latailet. No niin hyvä. Tämä, kurma. Pistetään tää kurman tilalle. Noin. Lähdetään tällä kuitenkin ajelulle etsimään seuraavaa autoa. Ja... Joo. Se vaan sitten vaikea päätös, että mitä me seuraavaksi Karagesta otetaan pois, mutta meillä on tässä nyt kuitenkin ihan hyvin aikaa, niin käydään hakemassa sieltä joku myytäväksi jostakin Karagesta. Aha, tuo helikopteri vähän tuolla lagibugaa. Tai sitten me voidaan vaan ostaa ilman vakuutusta. Ehkä se on helpompi, niin sitten voi rauhassa katsoa, että mikä heitetään pois. Siinä olisi Feltzeri, mutta kun mulla on Feltzeri ja mä nyt luulisin, että kaikki tietää, että millainen auto Feltzeri on. Niin mä en tiedä, haluanko mä sitä. Tai sitten mä mietin vaan, että jos ostaa jonkun tosi halvan, niin tarviiko siihen sitten ehkä. Niin no ei sitä, sitten sen näkee sitten, kun se on valmis se auto. Tietenkin jos tuunataan joku semmonen, mihin ei saa oikein tuunattua mitään, niin mä tiedän, otanko mä siihen sitten edes vakuutusta, mutta... Tota autoa ei saa tuunattua yhtään, se on varmaan miljoonassa jaksossa selvitetty se asia. Mutta koitetaan ottaa nyt joku vähän sporttisempi tai luksusmaisempi auto, jos semmonen vaan löytyy. Nyt spawnailee taas ihan eri autot, mutta tällä hetkellä spawnailee aika tylsiä autoja. Tossa olisi kyllä yksi kandidaatti, tommonen. En tiedä kuinka sporttinen tää on, mutta mä en ole mun mielestä koskaan tätä tuunannut. Pitäisikö ottaa tää vaan, koska nyt näyttää vähän siltä, että ei oikein mitään muita parempia autoja tule. Me otetaan tämä. Joo. Vaan mietin, että jos me käydään Karagessa katsomassa, tostakin saa hei tosi hieno tosta autosta. Siihen saan ihan hulvattoman spoilerin. Toivottavasti tähän saisi jotakin erikoista autoa. Mihin me ollaan menossa? No tuolla on tuunauspaikka. Mennään sinne, katsotaan samalla Karagessa, että mitä meillä Karagessa tapahtuu. Täällä näyttäisi nyt olevan noita aika paljon noita. Tuohon saan hulvattoman spoilerin kyllä. Jotkut varmaan miettii siellä, että minkä takia mä en ota just noita mukavia hienoja autoja, mitä täällä kaduilla menee, mutta just sen takia, että mä oon tuunannut niitä tosi paljon. Että se vie vähän sen niin kuin innon siitä niin kuin tuunausprosessista. Totta kai sitten esimerkiksi silloin, kun me tuunattiin Tampa, no se johtuu osittain siitä, että se oli uusi auto, varmaan moni halusi nähdä, miten sitä voi tuunata, mutta sekin, että mä tein sitten niin kuin vähän erinäköisen, mitä se oli jo. Mutta näissä autoissa, millä ei ehkä ihan niin usein ajan, niin se, että se on, niin kuin siitä saa hienon ja ekaa kertaa pääsee tuunaan, niin silläkin jotain merkitystä. Käydään tsekkaamassa täällä, ei kun hetkinen. Käydään tuossa tien toisella puolella, niin mun mielestä siinä mun tuunaus ei, kun Karage-esittelyvideossa mä olin muistaakseni sanonut, että tästä tallissa olisi ollut jotain semmosia projekteja, mitkä ei ehkä ihan niin tärkeitä ole, joten käydään katsomassa. Sinne sisälle. Joo. Olisiko se aika sille, että tää rekka lähtis pois? Tää on se jouka justiinsa. Okei. Mä en nyt sitä myymässä käy, koska sille ei varmaan mitään arvoa, niin heitetään se sitten pois. Ja meidän autokin on täällä tallella. Mä tiedän, että siitä olisi kyllä varmaan jotain rahaa saanut, mutta se on aika vaikea prosessi lähteä sitä tonne raahaamaan ja sitten odottaakaan, että tämä meidän auto jäisi tänne. Näitä kyllä nähtävästi spawnaa joka paikkaa, mutta pelataan nyt varmaan päälle.
käydään katsomassa, mitä tälle saa aikaiseksi. Joku jännä katto olisi kiva, ja sit mitä näissä nyt yleensä on, niin tai suksia tai vararenkaita tai jotain tunkee johonkin. Mä en nyt usko, että tähän niin paljon saa tuunattua, että varmaan tungetaan tähän ihan kaikki, mitä saa. Katsotaas! Ja totuuden hetki. Oi. Tässä kävi just silleen, kun mä sanoin, että ei oo kiva. Eli tästä autosta ei nyt sit varmaan... halutaanko vielä vakuutusta tähän? Kai me otetaan, jos me laitetaan tää sen joukan tilalle. Yritämme parhaamme. Juu, se on sit tuo. Ei vaan tämä. Ei sekään tuo. Jouka. Noin. Kamalaa. Toivottavasti me ostettiin siihen toiseenkin autoon tuo kunnon vakuutus. Aloitetaan värillä. Meidän on varmaan pakko... Oho, nääkin ihan hienoja. Meidän on pakko varmaan mennä suoraan metallikkiin, koska muu ei oikein tätä autoa voi pelastaa. Toi. Blaze Red. Missä tuo limevihreä menee? No juu. Ei tota. Siinä. Hyvä. Tommonen. Sitten... neonvalot. Totta kai vähän alemmas. Kyllä. Ainakin me nähdään kuinka lujaa tää auto tota... pakko pistää ihan kaikki. Toi, katsotaan kuinka paljon saamme tuunattua autoja, tai pysty tuunaamaan, mutta tsekataas nää offroadit nyt ensin. Chrome. Kyllä me halutaan ehkä värilliset. Joo, eiköhän me mennä suoraan sitten tota... katsotaas nämä nyt ensin. Joo, eiköhän me mennä suoraan tota tänne. Eli semmoset mahdollisimman ison näköiset, mitkä luultavasti on nää Carbonic Zetat. Mutta katsotaan nyt kuitenkin. Eiköhän me mennä niillä. Wheel color. Mietin, että olisiko semmonen oranssi. Onko täällä oranssia? On. Juu. Ja sitten, eipäs unohdeta noita custom tärsit. Joo, no ei tää nyt, tää ei oo kamala. Mutta olisi ollut kiva, jos olisi saanut jotakin edes tänne. Sit ne valot. Eli... tässä pitää nyt olla tarkkana, ettei me överiksi. Tuo limevihreä kyllä houkuttelee. Tai sit vaan ihan punainen. Otetaan oranssi. Ei mietitä sitä sen pidempään, onko täällä enää mitään, mitä me voidaan laittaa. Engine. Armori. Ehkä me ei nyt ihan aleta tonne laittaa, mutta katsotaas nyt. Jos se edes ajaisi kovaa, niin se olisi jotain, mutta eihän tästä nyt kovin pitkälle päästy kuitenkaan. Se on se metalliväri aina, tota, mikä pelastaa nämä. Älä nyt soittele siellä. Tämä ohjaakin ihan kamalasti, mutta tota... nyt te ainakin sitten tiedätte siellä ruunun toisella puolella, että ei, jos haluaa tuunata, niin ainakaan tällaiseen sen rahojaan tuhlaa, mutta mä veikkaan, että tämä jakso taitaa olla paketissa. Pistäkää ehdotuksia, mutta niin kuin sanoin, niin tuota ehdotuksetkin, mahdollisuudetkin käy vähin, totta kai kun ollaan melkein
ainakin iso osa autoista, mitä voi tuunata, niin tuunattu, joten niin kuin sanoin, niin jäädään odottelemaan uutta päivitystä ja eiköhän me joku auto sieltä vielä joskus löydetä ja nähdään sitten minkä videon parissa nähdään seuraavaksi, mutta ei tällä kertaa muuta, se on